Evankelistojen tie, osa 4. Elämän uran ratkaiseminen. Armeijan palveluksessa meni lähemmäksi 2,5 vuotta. Nyt oli elämä edessä. Olin nuori ja terve. Rauha oli maassa. Nyt piti suunnitella, mitä töitä rupeaisin tekemään. Omassa kodissani oli kyllä töitä. Mutta rahaahan sieltä ei saanut. Oli myös muita työpaikkoja. Lomalle mennessä junassa satuin erään vankilavirkailijan kanssa istumaan samalla penkillä. Tutustuimme ja hän kehotti tulemaan Hämeenlinnan vankilan vartijaksi. Rajavartijaksi olisin päässyt. Paperit oli valmiina, mutta sitten hain poliisikouluun, jonne hyväksyttiin. Kävin poliisikoulun ja sain nimityksen liikkuvan poliisin nuoremmaksi konstaapeliksi. Työpaikka oli Helsingissä. Erikoisvartiointi, kun ulkolaiset valvontakomission miehet olivat Suomessa. Kun olin hyvään alkuun päässyt ja poliisin palkatkin nousseet, niin isältäni tuli kirje, enkö minä tulisi kotia töihin, kun hän on sairas. Eikä tahdo jaksaa, en tehdä töitä. Se pani miettimään, lähteäkö kotiin töihin, kun täällä paljon helpommalla elää. Nuorempi veljeni oli minusta 6 vuotta nuorempi, eikä hänestä vielä ollut oikein miesten töihin. Tulin kuitenkin siihen päätökseen, kun olin yksinäinen, että menen auttamaan vanhempiani ja asumaan maatilaa. Sanoin itseni irti poliisitoimesta ja lähdin kotiin. Siellä oli töitä, mutta toisenlaisia kuin Helsingissä. Ruokaakin oli, vaikka oli ruokakorttiaika. Kun tulin kotiin, niin kotikylälläni toimi nuorisoseura, jolla oli oma toimitalo. Siellä harjoiteltiin näytelmiä, joita käytiin esittämässä eri paikkakunnilla. Jopa valtakunnallinen näytelmäkilpailu voitettiin Jyväskylässä. Toiminta oli vireää. Kun nuorisoseuralaiset saivat tietää, että olin tullut kotiin, he tulivat pyytämään minua järjestysmieheksi heille. Minä lupaannuin ja toimin useita vuosia nuorisoseuran järjestysmiehenä. Toinen alue, missä tarvittiin järjestysmiehiä, oli avioliittoon menevät parit. Vihkimisensä yhteydessä he järjestivät yleisiä häitä, joihin kaikki olivat tervetulleita sekä kutsutut että kuokkavieraat. Väkeä saattoi olla useita satoja henkilöitä, riippuen paikasta, missä häät pidettiin. Miksi tällaisia häitä laitettiin? Siinä tehtiin bisnestä. Siellä myytiin ruokaa ja kahvia. Kun kansaa oli paljon, niin kauppa kävi. Voittorahoilla voitiin ostaa, mitä taloudessa tarvittiin. Tällaiset tilaisuudet olivat yleisiä huvitilaisuuksia, ja nimismies ei antanut lupaa, ellei ollut järjestysmiehiä. Tällaisia heitä pidettiin paljon kesällä viikonloppuisin, talvella seurojen talossa. Minua pyydettiin häihin aina järjestysmieheksi. Olenkin vuosien varrella ollut monissa kymmenissä häissä järjestysmiehenä sodan jälkeisenä aikana. Nythän tällaisia häitä ei enää pidetä. Poliisitoimessa hankitut tiedot ja taidot olivat hyväksi työssä ja palvellessani tätä yhteiskuntaa. Helluntai-konferensseissa oli noin 30 vuoden aikana järjestysmiehenä. Ennen aikaan viime sodan jälkeen puut kuljetettiin uittamalla järviä ja vesistöjä pitkin. Talvella ne ajettiin metsästä rannoille joko tukkeina tai ropseina. Kun kevät tuli, niin ne kuorittiin, eli parkattiin, ja sitten taaplattiin kuivumista varten. Sen jälkeen puut vieritettiin järveen tai jokeen. Kuoriminen oli kovaa työtä. Siinä käytettiin petkelettä tai vuolurautaa, kun työ tehtiin käsin. Kun sitä työtä katselin, niin mieleen tuli ajatus, etteikö sitä työtä voisi tehdä koneellisesti, ja rupesin veljeni kanssa suunnittelemaan sellaista konetta, joka voisi tehdä sen työn. Perusalustaksi tuli halkaisusirkkeli, josta poistettaisiin liikkuva pöytä ja halkaisuterä sekä akseli, joka sitä pyörittää.
käyttää. Niiden tilalle tulisi pyörivä roottori, jonka sisällä on 4 kuorintaan tehtyä terää, jotka leikkaavat puun kuoren roottorin pyöriessä puun ollessa sen sisällä. Siis puu ei pyöri, vaan kulkee eteenpäin konesyötöllä. Koska sinä aikana maaseudulla metallin työstökoneita ja työkaluja oli harvoissa paikoissa, päätimme roottorin tehdä raudasta ja osittain puusta, saadaksemme koekappaleen ja nähdäksemme, miten se tulee toimimaan. Tällaista kuorimakonetta ei ollut vielä keksitty missään päin maailmaa. Veljeni meni isän kanssa pajaan takomaan teriä. Kesken työn tapahtui onnettomuus. Terälauta irtosi isän pihdeistä ja lensi hänen silmäänsä, vikuuttaen sitä piti lähteä silmälääkärin luokse. Silloin ei silmälääkäreitä ollut kuin Seinäjoella. Sairaalassa ollessa silmä tulehtui ja se jouduttiin poistamaan. Toissilmäisenä hän eli lopun elämänsä, vaikka siihen lasisilmä laitettiin. Se oli koetus isälle ja meille muille perheenjäsenille. Äiti piti puhuttelun ja kehotti luopumaan koko keksinnön valmistamisesta. Hän sanoi, ei ole Jumalan tahto, että sen valmistatte. Jumala ei anna siunausta siihen. Näettehän sen, kun isältä meni silmä. Me uskoimme uskovan äidin puhetta ja luovuimme veljeni kanssa rakentamisesta, vaikka koekappale oli jo aika pitkälle rakennettu. Jos ei onnettomuutta olisi tullut, niin se olisi rakennettu, haettu patentti, myyty valmistusoikeuksia ja laitettu konepaja. Se olisi tiennyt meille työtä ja rahaa. Kun emme sitä valmistaneet, niin noin 3 vuoden kuluttua Etelä-Suomessa se keksittiin ja eräällä konepajalla valmistettiin. Nämä nykyiset kuorimakoneet, jotka ovat Suomen sahoilla, ovat saman periaatteen mukaisesti valmistettu kuin meillä oli suunnitelma. Jumalan puhuttelussa. Ollessani yksin kotona pellolla, Jumala lähestyi minua pyhän henkensä kautta ja alkoi puhua minulle. Sinä lupasit sotarintamalla, että jos varjelet minut, että saan terveenä tulla siviilielämään, niin siellä minä annan elämäni sinulle ja palvelen sinua. On vuosia kulunut, etkä sinä ole vieläkään antanut elämäsi Jumalalle. Siitä alkoi Jumalan puhuttelu ja kutsun aika, jota kesti muutamia viikkoja. Menkää ahtaasta portista sisälle, sillä se portti on avara ja tie lavea, joka vie kadotukseen, ja monta on, jotka siitä sisälle menevät, mutta se portti on ahdas ja tie kaita, joka vie elämään, ja harvat ovat ne, jotka sen löytävät. Matteus 7, 13 ja 14. Sen tähden jokaisen, joka tunnustaa minut ihmisten edessä, minäkin tunnustan isäni edessä, joka on taivaissa. Mutta joka kieltää minut ihmisten edessä, sen minäkin kiellän isäni edessä, joka on taivaissa. Uskoon tuleminen ei ole uskontojen oppiainen tai kirkkokuntien etsimistä, vaan se on uskon alkuunpanijan ja täydelliseksi tekijän Jeesuksen Kristuksen etsimistä. Mikään kirkkokunta, uskonto tai oppi ei voi antaa syntejä anteeksi eikä lahjoittaa Jumalan antamaa rauhaa sydämeen. Sen tekee Jeesus, Jumalan poika, joka haluaa kuolemansa jälkeen taivaaseen, täytyy tulla hänen luokseen. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie, totuus ja elämä, ei kukaan tule isän tykö muutoin kuin minun kauttani. Johannes 14 ja 6. Kun ihminen menee itseensä, tunnustaa syntinsä ja parannuksessa kääntyy Jumalan puoleen, hänet armahdetaan ja hänestä tulee Jumalan lapsi. Uskon elämään sisään tulemisen suurin ja pahin vastustaja on sielumme vihollinen, saatana. Se tekee kaikkeensa, kun ihminen on herätyksessä ja Jumalan puhuttelussa, ettei vain hän tulisi uskoon. Jos ei pahaa olisi, niin maailmassa olisi paljon enemmän uudesti syntyneitä uskovia kuin tänään on. Kun olin heränneessä tilassa, niin uskon asiat kiinnostivat enemmän kuin ennen.
Tiesin, että eräässä talossa on hengellinen kokous seuraavana sunnuntai-iltana. Ajattelin mennä sinne. Kun se aika tuli, niin lähdin lokakuisena sunnuntai-iltana. Kun olin kävellyt kotoa kyläkunnan tielle asti, niin paholainen hyökkäsi ajatusmaailmaani ja rupesi puhumaan. Mitä sinä sinne menet ja vielä parannuksen teet? Maineesi menee, eivätkä ihmiset anna sinulle minkäänlaista arvoa. Seuraavan kyläkunnan seurojen talolla on tanssit. Mene sinne, kyllä ajatukset muuttuvat. Toinen ääni, pyhän hengen ääni, sanoi. Mene vain kokoukseen, nyt on sinun aikasi, muuten menetät mahdollisuutesi ihan kaikkiseen elämääsi. Pimeässä syysillassa käytiin henkistä taistelua. Kiitän Jumalaa, että Jeesus voitti. Kävelin kokoustaloon, jossa tilaisuus oli jo lopussa. Sanoin, että jos Jumala on olemassa ja voi tämmöisen miehen pelastaa, niin minä haluan. Uskovat rukoilivat, lukivat Raamattua ja julistivat synnin päästön. Niin minä uudesti synnyin. Jumalan henki tuli sydämeeni, ilo ja rauha täyttivät sydämeni. Minä olin odottanut. Sen sain ja lähdin onnellisena kotia. Siis jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se mikä on vanhaa on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Kun ihminen saa syntyä Jumalan lapseksi, niin hänestä tulee Jumalan lapsi uudesti syntymän kautta. Se vanha paha henki, joka häntä on orjuuttanut synnin tiellä, lähtee hänen sydämestään ja uusi Jumalan henki tulee hänen sydämeensä ja tuo uudet ajatukset, uudet asiat ja uudet tavat ihmisen elämään. Vanhat synnilliset ajatukset ja tavat joutuu lähtemään ihmisestä, jonka sydän on puhdistettu Jeesuksen verellä ja pyhä henki asuu siellä. Jo seuraavana sunnuntaina kokouksessa sain puhua ja todistaa, että olen tullut uskoon Jeesukseen Kristukseen ja hän on antanut syntini anteeksi. On puhdas omatunto eikä ole enää kadotustuomiota elämäni yllä. Kuoleman pelko on hävinnyt. Jos täältä ajasta lähden, pääsen taivaaseen. Kun lopetin puheeni ja istuin, niin minusta tuntui, että nousin noin puoli metriä ylöspäin. Niin Jumala siunasi sen. Muistan hyvin, vaikka siitä on kulunut jo yli 56 vuotta. Siitä alkoi minun evankelistan työni. Tulin tietoiseksi, että Jumala on kutsunut minut evankelistaksi uskovan. Uusiin tapoihin kuuluu lukea Raamattua vaikka joka päivä, jos on mahdollista. Ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Matteus 4:4. Raamatun sanan lukeminen ja tutkiminen on välttämätöntä, jos haluaa kasvaa uskon tiellä ja olla hyödyksi Jumalalle, hänen valtakuntansa työlle sekä tuntea hänet. Rukouselämä kuuluu uskovan tapoihin. Jeesus on esikuvamme ja lihansa päivinä hän väkevillä huudoilla ja kynnelillä uhrasi rukouksia ja anomuksia sille, joka voi hänet kuolemasta pelastaa. Ja hänen rukouksensa kuultiin hänen Jumalan pelkonsa tähden. Hebrealaiskirje 5:7. Älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa saattakaa pyyntönne rukouksella ja anomisella kiitoksen kanssa Jumalalle tiettäväksi. Raamattu opettaa meitä rukoilemaan. Se on meidän etuoikeus. Raamatun sanaa lukiessa sieltä tuli vastaan uskovien upotuskaste. Otin upotuskasteen vastaan seuraavana kesänä, kun vedet olivat lämpöisiä. Sitten Jumala puhuu sanansa kautta pyhän hengen kasteesta, joka kuuluu Jeesukseen uskovalle. Älkää lähtekö Jerusalemista, vaan odottakaa isältä sen lupauksen täyttymistä, jonka te olette minulta kuulleet. Sillä Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan pyhällä hengellä, ei kauan näiden päivien jälkeen. Sain seuraavana kesänä Lahden kesäjuhlilla täyttyä pyhällä hengellä ja tulella, puhua uusilla kielillä niin kuin Raamattu on luvannut. Tiesin, että nyt minä olen oikeutettu julistamaan evankeliumia
koska Jeesus edellytti sitä antaessaan lähetyskäskyn. Kasteen jälkeen liityin paikalliseen helluntaiseurakuntaan, joka on pyhien yhteys. Kiittäen Jumalaa ja ollen kaiken kansan suosiossa, ja Herra lisäsi heidän yhteyteensä joka päivä niitä, jotka saivat pelastuksen. Eikä muista kukaan uskaltanut heihin liittyä, mutta kansa piti heitä suuressa kunniassa. Näin oli alkuseurakunnassa. Seurakuntaelämä. Vaikka toivon pian pääseväni sinun tykösi, kirjoitan sinulle tämän, että jos viivyn, tietäisit miten tulee olla Jumalan huoneessa, joka on elävän Jumalan seurakunta, totuuden pylväs ja perustus. Jumalan seurakunnassa on omat sääntönsä ja lakinsa, jotka ovat Raamattuun kirjoitettu. Ne ovat Jumalan itsensä antamat. Niitä tulee noudattaa, jos haluamme, että Jumalan siunaus lepää seurakunnan työn yllä. Kotikylälläni olevien uskovien ryhmä oli erittäin aktiivista joukkoa. Kokouksia järjestettiin aika tiheään, kokoushuoneita sai, kotien ovet olivat avoimia. Ihmiset kävivät kokouksissa. Kun todistusvuoroni tuli, käytin sen aina. Pian huomasin, että minuakin tarvitaan Herran työssä. Siksi aina kokouksen edellä vetäydyin yksin vinttikamariin Raamattua lukemaan ja tutkimaan, että voisin sanomallani saavuttaa ihmisten sydämiä. Ja näin he voisivat antautua Jumalalle. Kun Herran työtä tehtiin ja herätyskokouksia pidettiin, niin ihmisiä tuli uskoon. Kesällä heitä kastettiin ja näin uskovien joukko kasvoi. Tuli aika, jolloin suunniteltiin oman seurakunnan perustamista ja niin tartuttiin sanoista tekoihin. Eräässä uskovien kodissa pidettiin seurakunnan perustava kokous. Entisestä seurakunnasta oli kaksi veljeä siunaamassa vanhemmistoa. Ensimmäisessä kokouksessa seurakuntaan liittyi muistaakseni 29 uskovaa. Vuosien saatossa jäsenten luku nousi lähelle 100. Seurakunnan nimi oli Kymönkosken helluntaiseurakunta. Seurakunta kannatti omaa lähetyssaarnaajaa yli 20 vuoden ajan Tansaniaan. Seurakunnalla oli myös evankelistoja, jotka tekivät hengellistä työtä sen alueella ja ulkopuolella. Seurakunta menestyi ja olisi menestynyt, elleivät ulkonaiset olosuhteet olisi häirinneet sen toimintaa. Seurakunnan perustamisen aikoihin sillä kyläkunnalla asui paljon ihmisiä. Kansakoulussa kävi lapsia pitkälti 100. Kylässä oli 3 sekatavarakauppaa. Työtä antoi varsinkin kesällä Kymin lauttausyhdistys, sen uittomiehet koskien suulla ja niputuskone, sitten romujen lastaajat ja renkaan vetäjät. Taisipa se miesmäärä lähennellä 100. Aika teki työtään ja kyläkunnan ihmisten elämä muuttui. Puutavaran kuljetus vesistöjen kautta lopetettiin. Se siirtyi kuorma-autojen tehtäväksi. Siinä meni monen kymmenen ihmisen työpaikka. Jos töitä ei ole, niin ihmiset muuttavat paikkakuntaa. Tällainen toiminta hiljentää asukkaiden elämää. 2 kauppaa lopetti toimintansa. Hengellisessä mielessä ei voitu enää ajatella, että seurakunta rakentaa Kymönkoskelle rukoushuonetta. Niinpä seurakunnat yhtyivät ja uusi rukoushuone rakennettiin Viitasaaren kirkolle, koska se on keskeinen paikka koko pitäjää ajatellen. Maalliset elämän vaiheet voivat vaikuttaa hengelliseen työhön. Olin aikanaani perustamassa Kymönkoskelle helluntaiseurakuntaa. Olin jäsenenä siinä sekä palvelin vanhimpana, mutta sitten tuli aika, jolloin joudun jättämään sen. Solmin avioliiton Lempin kanssa, joka oli ollut evankelistana tyttönä ollessaan. Sitten muutin paikkakunnalle, jossa hän asui. Siellä tuli eteen uudet haasteet. Kylvät siemenesi aamulla, äläkä hellitä kättäsi ehtoollakaan, sillä et tiedä, tuoko onnistuu vai tämä, vai onko kumpikin yhtä hyvä. Saarnaaja 11 ja 6. Sitten lähdimme yhdessä vaimoni kanssa Jumalan valtakunnan työhön.
Kesät kuluivat telttatyössä eri seurakuntien alueilla, talvisin oli kokoussarjoja aina Ruotsia myöten. Välillä saimme iloita siitä, kun ihmisiä tuli uskoon ja sieluja pelastui. Evankelioimistyö on kylvämistä ja leikkaamista, sama laki kuin maanviljelyksessä. Jos et kylvä, niin et myöskään leikkaa, eikä se saisi olla iästä kiinni. Niin kuin saarnaaja sanoo, riippuen työntekijän kunnosta ja iästä, vaikka vanhuus verottaa ruumiillisia ja myös henkisiä voimia. Aika ja elämä, jonka ihminen on antanut Jumalalle ja kuluttanut sen Jumalan valtakunnan työssä, on arvokas asia, koska siitä maksetaan suuri palkka kerran tulevaisuudessa. Autuas ja pyhä on se, jolla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Heihin ei toisella kuolemalla ole valtaa, vaan he tulevat olemaan Jumalan ja Kristuksen pappeja ja hallitsevat hänen kanssaan ne 1000 vuotta. Ilmestyskirjan 20:6.